Hei Pralla, mun nimi on Teemu. Mun nimi on Kai. Me ollaan Kaijan kanssa luotu tämmönen sarja iltamia, teemailtoja löyty yhteen, jossa me pyritään ymmärtämään sitä, että miten ihmeessä se ihminen siellä toimii. Me pyritään menemään ihan sinne fyysiselle tasolle, unohtamatta henkistä, mentaalista, ja ihan jopa sinne solutasolle mennään. Ja pyritään tarkastelemaan, että mitä siellä kehon sisällä tapahtuu, kun me tehdään tietynlaisia erilaisia toimia. Unohtamatta tietenkään sitä, että mitä tapahtuu silloin, kun mennään sen syvimmän olemuksen, sen sydämen äänen seuraamisen kautta. Joo, ja se on se oikeastaan näiden iltojen kaikkein suurin asia on, ja merkityksellisin asia on, että me tehdään semmoisia harjoituksia, semmoista työtä itsemme kanssa ja itsemme hyväksi, jotka poistaa niitä esteitä sen sydämen äänen kuuntelemisen tieltä. Ja se on itse asiassa varmaan minua ja Kaijaa yhdistävä tekijä, että vaikka me molemmat katsotaan ihmistä pikkusen eri vinkkelistä, mutta me se ydin on aika pitkälti sama siellä, että me näissä illoissa pyritään Kaijan kanssa siihen, että me tuodaan molempien osa-alueet ja se osaaminen ja se erikoistaidot siihen samaan pöytään, jotta se ihminen, joka näihin iltamiin tulee, löytää se oman ihanan persoonansa sieltä syvemmältä ja ennen kaikkea pääsee vielä enemmän työstämään sitä auki sieltä. Joo, ja just semmoinen, että sitä löytyy se oma lahja. Ja meillä kaikilla on semmoinen ainutlaatuinen lahja, joka odottaa niin kuin nähdyksi ja kuulluksi tulemista. Ja sitten samaten niin kyllä se on se rakastamisen taito ja sen kehittäminen, niin se on yksi semmoinen iso homma. Ja siihen me annetaan ihanat työkalut. Kyllä. Toivottavasti nähdään siellä rakkaudellisessa tunnelmissa. Kyllä. Tervetuloa. Moikka.